Hei! Ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään ajattelin tehdä meille uuden kukkapenkin tänne perenatarhaan. Ja siihen istutetaan hyasintteja. Mä käsittelin tämän alueen Roundupilla ja sain rikkaruohot hävitettyä. Tietysti luonnonmukaisempi menetelmä olisi ollut pressuttaa ja peittää vuodeksi. Sitten tässä toisella puolella on jo tämmöinen pikkunen kukkapenkki tehty. Tässä on istutettu tulppaania. Ajattelin reunustaa tämän kukkapenkin kivillä. Tämä sanomalehti karjalainen on sopiva laittaa tänne kivien alle katteeksi, niin ei rikkaruohot sitten heti pääse pomppaamaan tästä kivien välistä. Tämä tapahtuu näin, että laitetaan keskiaukeama, laitetaan lehti kahtia ja laitetaan sitten tänne tällä lailla. Voi laittaa montakin kerrosta. Saumakohdat laitetaan aina kaksin kerroin huolellisesti, että rikkaruohot ei sieltä pääse heti tulemaan. Tähän voi sitten väliin, kivien väliin laittaa haketta tai lekasoraa. Mutta tämä on sellainen köyhän ihmisen kukkapenkki. Hups, meinaa jo hämärä tulla. Ei muuta kuin tökkimään kukkasipuleita tähän kukkapenkkiin. Katso, että se on nätisti linjassa. Tässä on takana omenapuu. Mä ostin kaksi pussillista näitä hyasintin sipuleita. Tokmanilta sai 2 eurolla, joka molemmissa pusseissa on 3 sipulia. Nämä istutetaan 15 senttimetrin syvyyteen ja 15 senttimetrin välein. Ne sitten aikanansa keväällä, kun lumet sulaa, niin ne lähtee kasvamaan ja tulee semmoisia 24 senttiä korkeita kukkia. Hyasinttia on yleensä käytetty joulukukkuna, mutta nyt sitä on ruvettu käyttämään myös puutarhakasvina. Mä laitan nämä sipulit tällä lailla vuorottain. Tässä on nyt ensimmäiseksi laitettu pinkki sipuli, pinkki sipuli, pinkki sipuli ja sitten liila sipuli ja liila sipuli. Ei muuta kuin kaivelemaan 15 sentin syvyisiä reikiä näille sipuleille. Yes. Siinä ei kauan nokka tuhissu, kun nämä sipulit istutettiin. Nyt kastellaan ja kylvöksen voi peittää vaikkapa syksyn lehdillä tai havuilla tai kompostilla. Hyasintti tarvitsee voimakkaan mullan kukkiakseen vuodesta toiseen kunnolla.
Tähän sitten tietenkin istutetaan jotain kesäkukkia, mutta se nähdään sitten ensi keväänä. Hei hei, ensi kertaan!